Hyvä. Okei, Tää oli ihan kiva. tosiaan nyt on. Tervetuloa kaikki jakson 2 parin E-Date Abyssin kanssa. Candyn kanssa. Se on Candy. mulla. Käyttäkää sitä nimeä. Candyn kanssa, niin miten sulla on mennyt ton viime treffien jälkeen? Ei silloin tullut matchia? Ei tullut, ei kummastakaan. Mutta toivottavasti vielä joku päivä voisi tullakin. Joo, no mulla on tänään sulle kumia mies. Mä en tiedä, tiedätkö sä sellaista ihmistä kuin Lassi Kulman? Kyllähän Lassi on tuttu niin kuin internetistä ja sosiaalisesta mediasta ja oikeastaan kaikkialta. Että No niin, no sitten hurmaat Lassin. Toivottavasti teillä nyt matchaa, kun viimeksi ei matchaa noitten Roadmanin ja Mustalaisen kanssa. Niin katsotaan, jos tällainen internet-kuuluisuus niin voittaisi sun sydämen. Mä lisään sut puheluun. Joo, mahtavaa. Hoidetaan tämä pois alta. Tää ei oo alkanut vielä. Mitä vittua hoidetaan pois alta? What the fuck? Vittua sä lässyt. I am Iceman, man. Moi! Moikka, mä nopea sanoin tolle Mutta eikö toi oo Candy? Mä tiedän. sun Eikö pitää olla eri olla? Eikö tää oo se Candy Vaasalainen? On tää se. Mehän pelattiin sen kanssa. Okei, no ei Niin. sitten, ei sitten. Ei, kyllä mä edetin. Sä sanoit, että ei haittaa. En mä sanonut mitään, ei. Ei haittaa. Nyt et voi saa perua mitään asioita. Nyt et saa perua mitään, saatana ilonpilaaja. Okei, no niin, tervetuloa Lassi. Tämä on sun ensimmäinen jakso E-Date-sarjassa. Et on ennen ollut tässä sarjassa mukana. Mä oon löytänyt sulle yhden pämän, joka sanoi, että se tietää sut somesta, että sä oot söpöä tälleen. Niin pääset tutustumaan häneen ja katsotaan tuleeko tästä jotain. Hän on siis ollut mun edellisessä E-Date-jaksossa, mutta hänelle ei löytänyt kumppania, niin mä haluan, että hänkin löytää rakkautta. Hän Mitä varmaan saa muuta sitten pikkupippeliä, niin... No ei se haittaa, että on pieni. Se on niinku... Kaikilla on eri kokoiset pippelit. Niin. Mitä sä etit yleensä niinku naisessa? Etsin voimakasta luonnetta, hyvää tissiä ja kaunista persoonaa, kiittelyttä ja huolehtivaisuutta. Okei. Että se pitää mennä näin, että mä kohtelen naista kuin prinsessaa, mut sen naisen pitää kohdella mua kuin lutkaa. Okei, mä lisään sen nyt tähän puheluun sitten. Mä annan sulle muuten yhden vinkin. Tää Mimmi, mitä mä opin siitä viime ID-teistä. Tää Mimmi, täällä on iso daddy issues, niin olisi sellainen niin kuin isähahmo. Se menee ihan märäksi. Mä lisään sen nyt tähän. I am Iceman, man. I am Iceman. I am Iceman, man. I am. You're gonna have some fun. Jou Lassi, miten menee? Morjesta. Moi, miten menee? Pojat on hiljaisia tänään. Joo, puissa on heistä tulossa. Mä oon täällä mä vähän säädän tai no joo. Hei! Terve molemmille. Miten teille kuuluu? Ihan hyvä. Mulla kiva on nähdä sut. oikeastaan mennyt erittäin hyvin nytten. Aika söpö oot. Niinkö? Kyllä. Tosi söpö. Oota, mä vähän sen... sulla kuuluu huonosti toi... Oota. Mistä mä saan Mä katon mun säädettyä sun mikrofoniasetukset. äänen voimakkuutta? En mä tiedä, onko se mulla vai onko se sulla se vika? Mulla pitäis mikkiasetukset olla kyllä kohdalla. Mä voin tsekkaa, oota. Mulla on mikkiasetukset kyllä täysin, ootappa. Joo, ootappas. Mä Joo, vähän... hoidetaan mun eka mikki- kaikki kuntoon.
Joo, kaikki kaikki tämmöiset elektroniikka-ongelmat ensin hoidetaan kuntoon. Mutta Lassi kuuli jotenkin hirveän hiljaa. Mä en tiedä, mistä mä saan sitä apulta. Joo, sieltä saa mun äänen kuuluvuutta. Joo, hyvä. Löysin. No niin, ei pitäisi olla mitään muuta. Tehdään näin, että aloitetaan vasemmalta, eli Candy, aloita sä, kerro kuka sä oot, mitä sä teet. Mä en tiedä kuinka monta kertaa mun pitää toistaa tätä sama asia. Sulla on uusi jätkä nyt tässä. Tän. Sulla on uusi jätkä siinä. No siis samaa rumpaa kuin viime kerralla, ei ole mikään muuttunut miksikään. Että olen 23-vuotias vaasalainen, justiinsa valmistunut kokkiopiskelijaksi. Tai siis kokiksi, ennenhän mä enää opiskelija ole, vaan nyt mä olen ihan kokki. Että mä oon tosiaan valmistunut siksi. Ja tällä hetkellä mun työnä, voiko tätä työksi sanoa, jotkut ei välttämättä voi sitä luokitella työksi, jotkut taas voi, mutta olen aikuisviihdetuottaja. Ja olen sitä tehnyt nyt reippaat 3 vuotta jo tästä. Sä oot aika viihdyttävä persoona muutenkin. Pitäisikö toi ottaa jotenkin niinku kohteliaisuutena hyvänä juttuna vai ajatteliko sä et olla, että mä oon ihan pelle tai jotain, mutta... Kuka sanois pellestä, kun sä oot aika kuningatar, jos sä oot vielä Candy. Sä voit kato kuningatar Candy. Oi miten söpöä, joo. Mut siis, joo, karkki, kaupan karkki. Oot sä lauantai vappuna mun lauantai-pussi? En mä tiedä. Jos sä tuut lauantaina Vaasaan, täällä on silloin vappu. Toi oli hyvä oikein. Toi oli hyvä. Niin, Toi oli hyvä. Kato, sä voisit tuolla lauantai-pussista se tikkari. Eikö se ole mansikan makuinen vai joku päärynä? Joo, mutta mä en tiedä, onko se lauantai-pussin se tikkari välttämättä se pussin paras niinku karkki. Että niinku, tikkari on minusta aika tylsä ja basic. Et niinku, mitä muita siellä karkkipussissa sitten on? Mutta sitä tikkaria voi myös vähän lipoa. Niin, totta. Plus se on siinä se... Ylhäältä tai alhaalta voi lipoa. Ja sinä erikoisen. Oottakaa, saaks mä käydä hakemassa vettä? Mua janottaa, mä olen juonut. Tai, mä voin olla itse se tikkari, jota imet. Oottakaa, mä avaan ikkunan ja käyn hakemassa vettä. Jätä kuulokkeet pöydälle. Mä jätän kuulokkeet pöydälle, koska te voitte sanoa jotain tosi rivoa, jota mä en välttämättä halua kuulla. Niin mä suosiolla jätän pöydälle minun kuulokkeeni. Noniin, tässä ne on. Adios! Lassi, sä heti karkotit sen. Äijä meni suoraan rissailemaan. Te ette siihen tutustu, heti alat puhutaan lipomisesta. Suunnitelma toimii. Nyt puhutaan asiallisemmin. Tiedätkö, vähän räväkkä, nyt ottaa vähän kyynimmin. Tiedätkö, kun ei sinut sitä edes takas. No. Noniin. Ärsyttävää. Tykkäs tosta outfitista? Mä tein yhden virheen, kun mä tilasin tän asunnon. Tää on mulle 1 koko liian suuri. Mä tilasin MK:n ja se pitäisi olla mulle sopiva. Mutta tää jumpsuit, tää on 2-osainen. Et tässä on niinku tämä ja sitten tässä on niinku tämä. Niin tämä osa on vähän turhan iso. Mutta mä ajattelin, että jos mä pesen sen 90 asteessa, niin ehkä se pienenee koko pienemmäksi. Ja se ehkä mahtuu sit mulle paremmin. Oi pikku pupunen. Mä tykkään aina sanoa, tiedätkö, mä tykkään aina sanoa mun entisiä, mä tykkäsin sanoa niitä pupuvauvani. Anteeksi, mikä? Mä kutsuin mun entisiä tyttöystäviä sanolla pupuvauvani. Ai, toi on oikeesti aika söpö niinku kutsuma nimi, että mä olen kuullut kyllä hirveämpiäkin. Että
Hirveän mitä mä sanoin joskus, niin mulla oli vähän enemmän muotoa mun emännässä, ja mä olin silloin 16 ja hän oli 23. Niin mä sanoin sitä silloin panterimunkiksi ja hunajapyllyksi. Mutta se on entistä elämää. Joo, se on entistä elämää. Turha niitä on jäädä murehtimaan niitä menneitä Kyllä. asioita. Ja nyt mä tulin kattoo mun nykyistä. Kiva, jos tykkäät siitä, mitä näet. hyvä, Että sehän on mun sehän on niinku mun tämänhetkinen niinku tarkoitus, että niinku varsinkin tämän työn suhteen, että mun täytyy miellyttää ihmisiä niinku ulkonäöllisesti ja persoonallisesti ja niinku kaikilla tavoilla. Et se on niinku, jos se toimii, niin se on vitun hyvä, koska se on se niinku, mitä varten mä nyt oon tässä. Että Onko se myös tämmönen homma, että Pulli siis heittää jotain kysymyksiä ja meidän pitää vastata, että joo, Pulli juontaja on nyt ollut hiljaa. Kyllä, juontaja oli hetken hiljaa, kun teillä sujuu niin hyvin tää, että ei tässä niinku mitään apua ole tarvittu. Kerropa Lassi, mikä on unelma niinku ensitreffit, miten sä veisit Abys Kändyn? Ei mun pitänyt myös esitellä itteni. Hänhän esitteli itsensä. Sori, mä ihan sekas. Juontaja ihan sekas. Pullis on jo vähän niin kuin tulevaisuudessa. Voisit opettaa niitä. Hei, ja juontaja ei sitten kiusata. Tulee muuten minuutin mutet. No, ei Lassi. Anteeksi. Lassi, kerro kuka sä oot. No autetaanko esittelyt uudestaan? Totta kai miehet aloittaa tässä tilanteessa. No, mä oon Lassi, mä oon 21-vuotias sisältötuottaja Tampereelta ja perustun striimaamiseen Kik-alustalle ja striimauksen pääurana mulla on olen töissä tämmöisessä organismissa Suomi-Kikissä nimellä Rappio-striimaaja. Ja juon tässä viikonloppuisia ja välillä arkisin menee viinaa. Että en oo katunut mitään ja tää on ollut hyvää sisältöä. Ja rahaa on tullut ja kuukausitulot on noin nyt tällä hetkellä 4000 € kuukaudessa verojen jälkeen. Ja oi on aika kova, pakko sanoa. että on hyvin, pystyy vähän sitä kuin paljon massia vähän heittelee muutenkin kadulle. Ja tutkinnosta mulla on puoliksi tutkinto läpästy kiinteistöhuoltajan eli huoltomiehen duuneista. Okei. Eli sä teet vähän niinku samaa sisältöä kuin pottukoira? Mä eroon siitä tosi paljon. Okei, joo. Otto ryppää joka päivä näin. Mä oon tämmönen tissuttelija ja bilettäjä. Eikä mitään pöytäliä. Jännä, miten se on vielä hengissä muuten. Silloin oli tuossa äskettäin toi verenpainekin joku 202, niin se on ihan vitu hengenvaarallista. Joo, niin on. Sen takia mä juon erittäin harvoin. Mä nyt olin viimeksi kännissä 2 viikkoa sitten viikonloppuna ja se oli tyylin puolen vuoden tauon jälkeen. Kyllä. Mikä siis oli? Anteeksi, sorry. Ja ei, juontaja nauratti, kun tuolta tuli chattiin tuli Interesting Kick-organismista. Ei, vaan siis mä en kuulu äsken mitä sanoit, sori, anteeksi. Pätkäs yksi juttu. Mitä Lassi alkaa vammailee? Niin, mitä siinä oli? Minulta kysytään. Joo, sä sanoit jotain, mutta mä en kuulu valitettavasti pahoittelen. Joo, okei, ei haittaa, mä voin mielelläni sanoa se uudestaan. Niin mä juon siis itse erittäin harvoin, mä olen huomannut, että se ei ole minun juttu. Se ei ole siinä kohtaa minun juttu, jos se menee, tiedätkö, yli, tiedätkö. Lassin pitää oppia, että se ei sano enää kertaakaan tolleen sano uusiksi. Vielä hauskaa ja tälleen. Mutta sitten kun se menee sen rajan ohi, että rupeaa oksettaa, alkaa olla paha olla ja vituttaa, niin sitten se ei ole enää hauskaa eikä kivaa. Että mä olin viimeksi 2 viikkoa sitten kavereitten luona jonkin sortin kotipileissä kautta illanistujaisissa. Ja se oli hauskaa niin pitkään, kunnes mä sitten otin sen mustikkasotin ja se oli viimeinen tikki ja sitten mulla laatta lensi koko illan. Se oli ihan perseestä. Mutta se oli niinku 2 viikon jälkeen yli puolen vuoden tauon jälkeen. Et mä en ollut puoleen vuoteen sitä ennen juonut ollenkaan, kun nyt vasta 2 viikkoa sitten. Joo.
Ja ei se ollut kyllä, ei siitä mitään positiivista kyllä käteen jäänyt. Mulla vaan se, kato, kun mä juon niin harvoin, niin mä en tiedä, missä mun raja menee. Että kun mä en tiedä, missä se mun raja menee, missä kohtaa mun on järkevä niin kuin lopettaa se juominen. Että se ei sit mene siihen, että oksennellaan ja päässä pyörii kuin karuselli. Että tietenkin tämä kuulostaa nyt pahalta. En kannusta ketään siellä Pulliksen taikka Lassin chatissa juomaan. En kannusta sellaisen toimintaan, mutta jos te kuitenkin sitä teette, niin se on hyvä, jos te omat rajanne tiedätte, että missä kohtaa on hyvä ja missä kohtaa ei enempää kannata ottaa. Ja jos ette tiedä niitä rajoja, niin sitten menkää ja ettikää ja kokeilkaa, että missä ne rajat menee. Tuo kuulosti kyllä hyvin pahalta nyt, kun mä sanoin sen tolleen. Mut siis chatti varmaan ymmärtää, mitä mä tarkoitan. Joo, mulla oli tossa, että mä join jonkin verran alkoholia. En osaa arvioida drinkkejä, kun mä vedän drinkkejä ykkösen näin, niin mä arvioin, että mä join jonkun vastaavan 12 juomaa perjantaina. Mutta sit kun piti lähteä vittuun, niin mä menin Tampereen toiselle sillalle, toiselle puolelle oksentamaan kaikki maidot ulos ja menin Mäkkäriin. Et mä tykkään maitopohjaisista juomista ja mä tykkään tällaisista mangolonkeroista. Lonkeroista mä tykkään. Joo, ne on ihan hyviä. Ne on tosi hyviä. Ja sitten mä tykkään sitten näitä maitopohjaisista drinkeistä. Mä tykkään Mariannesta, Ville Vallattomasta, Oi, Marianne on ihan älyttömän hyvä. Siis se on yksi mun lemppareita. Ja sitten Ville Vallaton myös. Joo, mutta valkovenäläiset, sit kelkat ja tämmöset drinkit, tämmöset Sex and the Beachit. Mut sä voisit olla mun Sex and the Candy ass. Kuulostaa hyvältä. Mutta jos mun pitäisi kysyä sulta ihan sun lempitrinkki, niin mikä se on? Jos sun pitää joku kokteili tilata, niin mikä se on? Sex on the Beach. Sex on the Beach, joo. Se on kyllä helvetin hyvä. Mäkin tykkään siitä, mutta mun oma ehdoton lemppari on Pina Colada. Mikä on aika harvinainen. Sitä ei kovin moni tykkää juoda, koska siinä on kookosta. Ja suomalaiset ei oikein tykkää kookoksesta. Joo, jengi vihatuin patukkaa Bounty. Joo, mä maistan Bounty. Se on vähän... Mä rakastan Bountyä. Nee. Se on vitun hyvää. Se on niinku ystäville. Mä tiedän, että se näyttää myös vähän siltä miehen maidolta, että ymmärrän kyllä, miksi se maistuu. Siis kookos on hyvää. Kookoksen maku on hyvä. Et niinku sen takia mä tykkään Bountysta, kun siinä on kookosta. Mä tykkään kookoksesta. Kookosvesi, kookosmaito on hyvää. Jos mä teen ruokaa, niin mä teen sitä usein kookoskermasta tai kookosmaidosta. Esim. Jos on joku asiallinen ruoka, niin mä tosi usein niinku käytän sitten kookosta siinä ruoan valmistuksessa. Plus se on tosi terveellistä ja se nesteyttää paljon paremmin. Kookosvesi nesteyttää paljon paremmin kuin vesi. Hei, voidaanko me pitää pienin breikki? Mä katson, että koputtiinko Sampe oveen. Pieni hetki. Ei mitään hätää, ota aikasi. Ihan rauhassa vain. Kato, jätkä vaan lähtee kesken treffiä. ei se haittaa. Kyllähän mäkin kävin hakemassa vettä. Ja hei Pullis, ihan superiso kiitos siitä, että mä pääsin messiin mukaan. Nimittäin mä ajattelin, että tuleeko tälle mä nyt sanoin oman nimeni hupsista, mutta kuitenkin. Tuleeko tälle Candylle jatko-osaa niin tästä sarjasta? Koska ja niin me löydettiin. Se oli Sampe, mutta en mä jaksanut olla siinä. Jatketaan. Pahoittelut, anteeksi. Et siis avannut sille ovea, mutta se oli kuitenkin tulossa sinne vai? Se ei laittanut viestiä. En mä tiedä, että sä kutsumattomia vieraat tulet tänne, että mä nyt en jaksa. Okei, ihan ymmärrettävää, mä ymmärrän. Niin. Mut joo, kiitos Candy. Joo, yleensä jos me ei löydetä noita kumppaneita, niin sitten totta kai voi tulla jatkoa. Niin toivottavasti tänään. Joo, kyllä. Mä olen aina vapaaehtoisena täällä näin. Mähän tuun aina näihin, jos sattuu, että on joku tämmönen. Niin ehdottomasti mä olen mukana messissä. Mä oon vapaaehtoinen siellä varanappula. Mitäs teidän tehdään nyt tää kysymys, aloitetaan Lassista, että mitkä on teidän, tai minne sä veisit ton Candyn treffeille? Ja mitä teidän päivästä, miten teidän päivä koostuisi? No mä mietin sitä, että minne viedään treffeille? No Candy. Voisitko kertoa, että mistä toi sun koostuu mistä sä tykkäisit tehdä aikana?
Mitä sä tykkäisit tehdä? Tai siis semmoinen aktiviteetti, mitä sä teet. No siis, totta kai mä haluaisin opettaa joogaa sulle. No siinä mä mietin siinä, että oltais lähdetty Kyprokset tai Kreikkaan, jumalten maahan, mutta me voitaisiin lähteä tonne Japaniin tai Kiinaan, niin siellä pääs joogaamaan. Siis saanko mä tässä kohtaa kertoa mun ihan ehdottoman siis matkakohteen, mihin mä oon aina halunnut mennä? Siis aina. Saat sanoa. Siis Japani olisi se on Malediivit. Malediivit, missä päin Mä rakastan Malediivia, siis voi että. Siis mä oon nähnyt unta, kun mä oon siellä. Mä oon kirjaimellisesti manifestoinut, että mä pääsisin sinne. Mä oon nähnyt unta, että mä olen siellä. Siis vitsi, siis Malediivit. Ihan älyttömän kaunis, upea paikka. Sijaitsee tuolla. Ootappa, mäpä käyn vilkaisemassa oikeastaan itsekin tässä näin. Jos chatti tietää, mikä Malediivit on, niin iso tupla-V, koska se on ihan älyttömän kaunis paikka. Malediivit eli Malediivien tasavalta on noin 800 kilometriä pitkä saaristo Intian eteläkärin lounaispuolella. Malediiveihin kuuluu kaikkiaan 1190 saarta ja atollia, joista 200 on asuttua, ja lisäksi 80 saarella on matkailijoiden majoituspalveluita. Saaret ovat erittäin suosittu turistikohde. Toisinaan justiinsa sen takia, koska se on niin älyttömän kaunis paikka. Siis siellä on vitivalkoista hiekkaa ja ihanan turkoosia ja kirkasta vettä. Ja sitten siellä on palmuja, semmoinen niinku paratiisisaari, just semmoinen niinku mielessä kuviteltu. You've reached your limit on talking. Shut the fuck up. Mutta se on hemmetin kallis. Kaikki tietää Kardashianit, niin nehän on siellä käynyt. Kardashianithan on käynyt Malediiveilla ja en muista kuka Kardashianin siskoista se oli, mutta yksi hukkasi sen hemmetin kalliin timanttisormuksensa sinne Malediiveille. Että se, joka nyt on se onnistunut löytämään, niin joo, Kimillä hukkaantui toi kallis toi timanttikorvis siellä Malediiveillä. Olikohan se korvakoru vai olikohan se sormus? No, mä nyt käyn sanoa se oli ihan läppävideo, kun se sukaltaa sinne ja sit se on silleen, että ei vittu, apua. Silleen, bro, miksi sulla oli ne korvit korvassa? Mä ottaisin ainakin pois ne korvasta, jos mä menisin uimaan, ja sit varmistaisin sen, että ne ois kunnolla kiinni, että ne ei lähtisi kesken uinnin irti. No jep, sitä just. Kato, koko loma meni pilalle, kun kalliit. Mut siis Malediiveille joskus tahtoisin päästä, ja uskonkin, että se järjestyy nyt tässä, kun minä aktiivisesti ahkerasti nyt jatkan tätä pientä, hidasta, mutta varmaa nousua täältä kohti tuonne ylös, niin varmasti jossain kohtaa pääsen. Mutta se ei ole kyllä ihan ensimmäisenä matkakohteena mulla, että se on sen verran kallis paikka, että siellä yksi viikkokin on 5 tonnista 10 000 euroon. Jos siis haluaa oikeasti päästä sinne Paratiisisaarille, mutta itse siellä pääkaupungissa, siellä Malessahan on hemmetisti halvempi asua. Mutta justiinsa ne Malediivit, eli ne Paratiisisaaret, sen Male-kaupungin vieressä on se kallis matkakohde. Jep. Mutta tosiaan muita matkakohteita sitten, mitä mulla on. Sori kun mä jäppään tästä tälleen. Mä odotan vaan, että milloin Lassi tulee. Lassi vaan lähti johonkin vittu. Tää on nyt jotain häiriköitä, saatana antaa häiriköidä. Onko ne siellä oven takana sinua häiriköimässä? Joo, antaa häiriköidä. Tiedätkö mitä, Lassi? Mulla on sulle hyviä uutisia. No. Mä olen suunnitellut, että mä muuttaisin tässä Tampereelle jossain vaiheessa. Saat raffi, bro. Saat raffi. Kunnon painot, miksi? No. Lassi. Onko sun reaktio oli siihen? Okei. Joo. Lassilla oli painot päällä silloin. Pahat painot päällä. Niin ei se varmaan pysty keskittyä eikä pysty sisäistämään tätä minun asiaa, kun se korkii tuonne verhon taakse.
En mä voi pitää kameraa, jotain häirikköitä taas antaa vähän häiritä. Tuolta Tosi varmaan nyt on Michael ollut. Jacksonistakin tuntui, kun sillä oli paparatsit koko ajan oven takana. Ei, pahoittelun, ei nun pitää paparatseja, jotain vitun junnuja taas. Voidaanko me unohtaa tää ja sori. Hei, mä haluan pyytää anteeksi, että mä joudun menemään, tässä oli häirikköjä. Anteeksi. Ei se Kaikki hyvin, haittaa olla, Lassi, siis kaikki tarvitse hyvin, pyytää Lassi. anteeksi, kaikki on kunnossa. Joo. Meillä on Ei koko tässä ilta aikaa kummankaan. höpistä. Sori, mutta hei, mä oon vielä Tomi meni lukkoon. Pahoittelu, pyydän anteeksi. Tää meni... Lassi on vetänyt liikaa metaa, sillä on amfetamiini se jääkaapissa. Sillä on nyt hieman tommonen, sanotaanko vähän levoton olo. Joo, ja haluan pyytää anteeksi, kun nyt oli taas oikeesti häirikköjä. Ja siis mä en halua tahaa skippaa, vaan oli pitää hyvää loppua, et ei. Pahoittelut. Siis Lassi, sä oot ihan hemmetin hyvä tyyppi ja hauska. Siis vitsi. Joo, mä mutta pahoittelut, en mä tahani skipannut. Ei mitään, ei mitään. Voidaanko niin, siis... No voidaanko- hyvin. Joo, sori. Tää on huono. No siis, date, niin mä veisit sut ainakin paikka, jossa vois olla, tiedätkö, joogaamista ja hierontaa. Ja jotenkin mua kiinnostaa, että jonnekin tommonen kunnon mimmi, tommonen tasokas nainen kuuluis, niin kyllä tommonen pitäisi viedä Kreikkaan. Tai jonnekin lämpöiseen maahan, jossa se saa nauttia ja näin. Hyvää safkaa, mitä tahansa. Sulla Mutta niinku pitää myös kuunnella prioriteetit on naista. kohdillaan. Ja mä olisin sellainen, että mä en Niin. Jatka vaan, anteeksi kun keskeytin. Joo, eli siinäkin, että vaikka yllätys ainahan dateina on paras, mutta kuitenkin pitää kysyä, mistä tykkää ja mikä olisi vähän haaveena. Se pitää ottaa huomioon. Sä olet hyvin fiksu ihminen. Mä olen nyt saanut sinusta ihan erilaisen käsityksen nyt, kun mä olen sinun kanssasi saanut tässä jutella. Tuo sosiaalinen media on saanut vähän erilaisen käsityksen sinusta, mutta mitä mä nyt sun kanssa on tässä keskustellut, niin sä vaikutat hyvin fiksulta nuorelta mieheltä. Puhut fiksuja asioita, sun asioissa on oikeasti pointtia ja perää. Että I like. Taas on kas muija. Pikkaan. Mut hei, tässä saattaa Ja haluan vielä ilmoittaa tästä asiasta että Treffit. totta kai totuushan on se, että mä saan olla somessa idiootti ja tyhmä. Se on totta, chatti on haukkunut monesti ja tehdään klippejä, mutta mä sanon suoraan, että mä pistän kaikki ihan ragebaitin ja clipfarmaamisen piikkiin, koska mun mielestä se, että mä teen somessa itsestäni pellen, mutta tienaan enemmän kuin lääkäri, niin mun mielestä kaikki on sen arvosta. Mun mielestä kaikki on sen arvosta. Niin, ja pitää ottaa huomioon, että se on aina semmoista pientä teatteria, että et sä niinku aidosti oikeesti ole semmoinen, mitä sä niinku näytät sosiaalisessa mediassa. Että kaikillahan on tommoista, niinku, miksi sitä kutsutaan pullisauta? Mikä se on nyt se termi? Rooli. Se. Ei rooli, ei rooli. No roolikin on hyvä, mutta siis, odotappa nyt. Nyt pitää miettiä. Kaikilla on pieni rooli somessa. Joo, kyllä. vai Kukaan mitä- ei vai ole mitä aito sä oma hait? itsensä yhtään missään ja se on ikävää. Odotapas nyt. Somekissa kerran sanotan sen TikTokissa tämän termin silloin, kun hän sanoi, että hän aikoo Autismi. lopettaa sen some. Ei, vaan siis, Alter ego. ei, vaan. Ei, pullis, ei. Nyt mennään ihan väärään suuntaan. Odotas nyt, se on kielen päällä. Mikä? Odota. Hahmo, muna. Ego. Liittyy jotenkin, Pullista ei ole aljasta. liittyykö se jotenkin Pullista ei ole aljasta. Kardashianeihin? Ei riity Kardashianiin. Tää ei oo aljasta pullis. Älä heittele sieltä nyt jotain ihan mitä vaan sanoja. Lassin töhdät, Malediivit. Riittääkö Lassin tienestit Malediiveille 8 viikoksi hänelle ja minulle? Mikä on hinta-arvio niissä, se riippuu täysin siinä. Ja totta kai... Viikko Malediivelle per nuppi on 5 tonnista 10 tonniin. Ei ongelma. Mulla on Eikä diili. muka oikeasti ole! Oi vittu ole ongelma. Satiiri! Sekö se sana on? Onko se nyt oikea? Pullis käy tsekkaamasta. Mä tiedän mitä satiiri meinaa kyllä.
Joo, niin, että Se on yksi mun sosiaalisessa lempijalokivistä itse asiassa. satiiri ei taida olla jalokivi, nyt puhut safiiri. Se on niinku melkein sama kuin No niin, chatti, satiiri. huutomerkki TTS. Noniin. Niin. Safiiri, sellainen vihreä. Joo, safiiri on Joo, vissiin vihreä. se on mun lemppari. Kyllä. Kai se on vissiin vihreä jalokivi, jos mä muistan oikein. Mutta Se satiiri on. oli se sana, mitä minä hain. Että Joo on, sosiaalisesta samoin mediasta- Emeraldi. Mä oon pelannut Minecraftia. Hyvä pullis. Se on lasuri. Kiva, kun mentiin tästä mun ja Lassin e-datingista johonkin Minecraftiin ja johonkin jalokiviin. No, mä voisin olla se sun Steve. Niin, ja mä voisin olla sun Alex. Niin. Tuossa oot kyllä Lassi. oikein jäljillä. Lassi, sulla on jos TV. Lassi, sulla on jo Minecraft TV. Oh my god. Huh. Tulisi jauhaa paskaa. Viivi. Eiköhän me kaikki. Mä en sano sitä Viivi-nimeä, koska mä en oo No, sellainen. sä sanoit, että mulla on jo, mutta vittu... Ai, että mulla on jo vittu joku muija. No, Puliksella on klämydia. Ei sulla oo... Tarkoitti naiseen. En mä mistään muijasta puhunut. Mä sanoin, että sulla on jo Minecraftia. Mehän pelattiin Minecraftin läpi. Mulla on 8 Mä oon sus TV. B-kuppikokoiset bitit. Jos nyt pitää heittää pöytään joku Lassi fakta luulee- itsestä, Lassi niin halu- joo, tuo on minun fakta. Lassi luulee, mä haluun pilata sen treffin, Ei vai mä mitkään oon ne valtavat. järjestänyt. Mitä Eikä liian helvettiä, bro? pienet. Vaan käteen Mm-hmm. Käteen Kyllä. juuri oikea ja sopiva koko. No haluatko näyttää meille paremmin? No mun käsi on Miten ne aika sopii pieni. käteen? Siis, Voitko sä avaa ton vetoketjun tosta? pullis! Tää ei oo mikään Mä haluan, että Lassi Mikä- näkee hyvin sun tissit, kun sä aloit itse puhumaan sun tisseistä, niin sä voit näyttää niitä Näinhän, eikö paremmin. ne ole tässä aika kivasti tyrkyllä? Sulla on hyvät tissit. Kiitos. Ne on ihan kivat. Olen Ne on ylpeä. söpöt. No joo, ne on niinku sopusuhtaiset. Sopusuhtaiset ja... Sulla ei mitään kaduttavaa. Ne on täydelliset. No, kai sitä voi niin sanoa, että ei ole mitään kaduttavaa. Mm. Jotkut tietenkin väittävät muuta, esim. Tämän minun työurani valitsemisen suhteen monet väittävät muuta, mutta... Miksi Mä ne en pitäisi olla liian isot, kun ne pitää olla luonnostaan sellaiset, mitkä on? Ja jos ihmiset ei miellytä, se ei ole sun vika, vaan niitten vika. Et sä lähde miellyttämään itsesi kenenkään takia. Sä teet sen itsesi takia, jos teet. Et sä lähde miellyttämään ketään muuta jonkun mielipiteiden takia. Ja mä oon nähnyt sun kuvat myös siinä. Sori, että keskeytän. Ei Ja haittaa. sulla on unelmatissit. Eli sä oikeesti olit subannut meikän? Niinkö? Gooning. Ei haittaa. Se oli mulla niinku tiedossa ja mä vähän niinku oletin, että se olit sinä, mutta ei haittaa. Lasse En tänne, tuomitse, got en pidä me. sua pahana ihmisenä enkä mitään. Enemmänkin arvostan sitä. Kiitos, että haluat tukea nuorta yrittäjää. Minä arvostan sitä. Kiitos. Kiitos tuestasi. Mm. Lassi, kysy tekeekö se kappaleen Milloin pulliskin subaa? Ja mikä sit onko siinä mitään ongelmaa, jos kun yleensä miehet on persemiehiä, nyt tää menee vähän taas tyhmäksi ja arkaluontoiseksi, niin yleensä kun ihmiset on tissi- tai persemiehiä, niin mitä mieltä sä oot, että jos mies on tissimiehiä? No en mä näe siinä mitään väärää. Siis, niin kun, se on niin kun, kaikilla omat niin kun, makumieltymykset niin kun, näihin tällaisiin juttuihin. Et jos naiselta pitäisi kysyä, että no pitäisikö miehellä olla iso kyrpä vai hyvät niin kun, seksipanotaidot, niin totta kai suuri osa naisista varmaan vastaisi, että iso kyrpä. Mutta justiinsa kun ei kaikki ole samaa mieltä. Mä oon Juuri ihan niitä, henkilö- että... Niin, anteeksi, sano vaan. Joo, kiitos. Niin ei sillä juuri ole sinänsä niinku koolla ei ole merkitystä, kunhan se ei ole mikään 10 senttimetriä. Et niinku siinä kohtaa voi vaikuttaa. Vittu oikeesti! Vittu! Mä tiesin vittu! Ja mä haluan sanoa ihan suoraan vielä että
ylipäätään mä täytän kyllä kaikki noin kriteerit, enkä mitenkään ylimielisellä, mutta sekin, että vaikka olisi kuinka ammattitaidot monta vuotta, se ei välttämättä tarkoita, että juuri tyydyttää sitä naista, kun kaikilla naisilla on omat tottumuskyvyt ja kyllä, kaikilla on herkkyydet. tottumuksensa. Ja se on ensimmäisiä dateja ja tämmöisiä, jos päätyy näihin asioihin, riippuu aina kytköksistä riippumatta siinä, että sekin, että tutustuu uuteen naiseen ja hänen ominaisuuksiinsa ja mistä hän tykkää ja kiihottuu. Anteeksi, mä kastelin mun tissit, kun mä join vettä. Sä Käsikirjoitus voit kohdillaan tehdä- puuvissa. Eikö? Käsikirjoitettu. Oliko tämä käsikirjoitettu? Andy, nyt kun Mulla sulla tulee- on tissit vedessä, niin sä voit nytten kuivata ne niin kuin jos me oltais jossain OF-striimissä. Nyt sä virtasit vähän. No sä saat ainakin meidän ensimmäisiä treffejä varten, mutta mä veikkaan, että ne menee ensin 10 treffiä ennen kuin päästään tälle linjalle, että alat pulsumaan yli. Pullis, sä nyt tiedät jatkoa varten, että silloin kun mulla on suussa nestettä, niin mua ei saa nousta. Siemennestettä. Ei, kun nyt puhutaan mistä vaan nesteistä. Vedestä, mehusta. Ai ihan mistä vaan. No ihan sama, vaikka sitäkin. Mut siis niinku, ei saa voi helvetti. Mä tiedän... Ei hitto, sä oot ihan märkänä, voi hitto. Hei, mä sanon ihan suoraan. Mä tiedän, että mä oon joskus mulkku, mutta mä osaan olla myös komea. Ja sulla on ihan tissit hiessä mun takia. Mä nautin tästä. Ei kun ne on Lassi, se on vettä. Lassi, se on vettä. Tämä on Ai että. vettä. Oho, tässä vähän nännivikat. Ei vilahtanut, mä katsoin niitä koko ajan. Kyllä mä tiedän, jos täällä tapahtuu jotain, mitä ei pitäisi näkyä. No niin. Nyt on kuivattu. Ei ollut Lassi osaa olla käsikirjoitettu, myös että toi komea. vesipullo alkaa vittuille heti silloin, kun... Vai onko kyllä se vaan, haluaa että totuus katsoa. sattuu ja tunteet tulee siinä samassa? Että roiskuukin välillä. Ei kenties, en tiedä. Saako tässä pullissa pitää tupakkatauon? Ei. Ja Miksei? Lassi, tykkääksä siitä, jos muija squirttaa ja Candy squirttaileeko? Se on luonnollista. Mä olen yksi niistä 30% naisista, jotka kykenee tähän taitoon, joten joo, kyllä. Se on luonnollista, eikä sitä pidä hävetä vaikka näin. Ja kyllä, Joo, se on kyllä siinä luonnollista. tulee, tietsä, joo, ja siinä kyllä tulee otetuksi, jos nainen squirttaa. Mutta kai, kyllähän siinä niinku huomaa niinku sen, että on onnistunut jossakin. Että niinku tulee semmoinen olo ja semmoinen fiilis, että jes, nyt mä teen jotain oikein, tiedätkö, kun se näkyy ulospäin. Kyllä se on kiihottavaa miehelle, jos nainen squirttaa vaikka... Ja oikeasti Lilja, Siinä- oikeat nimet, niin anteeksi, mutta se, että on oikeasti kunnia tavata, ja tässä on Katujen kuningas oikeasti kunnia. Kiitos. Jännä, kuinka sä sanot sen vasta nyt, kun me ollaan juteltu jo ja nähty jo aiemmin. Oho, annetaan tän Goonies-pulliksen vaan nyt puhua. Mut hei oikeesti. Ei mulla Nyt muuta, kun oikeesti, ei ollut. mä tiedän, vaikka nyt on puhunut häröinä ja sä tiedät vaikka ilvetelty, niin on tää kiva oikeesti puhua näin myös rakentavasti, että mä kehun sua, totta kai. Mut se, että sä ymmärrät kuitenkin. Et kyllä, Joo, kyllä. naista pitää Se on- kohdata kuin kukkaa kämmenellä, huolehtia ja välittää ja itellä on ollut tässä nyt, kun on ollut näitä naisia, ihastuksia, ollut joskus näin ja näin, niin ja sit näkee niitä useasti ja ei pysy irti niistä, tai tiiätsä, että on tää vähän takertuva jotenkin, mutta se, että nostaa vahvoja tunteita pinnaan, tiiätsä, että No niinhän se toimii. Niin, tunteet toimii silleen ja rakkaushan on vahvin tunne, Mikä mitä toi ihminen pointti oli? pystyy kokemaan. Mikä toi Niin, Mulla edes oli Pulliksen tässä- joo, niin edes Joo. Pulliksen glamour-muna ei oo yhtä tehokas. Ii vittu! Oikeesti mennä tupakalle. Anna se mennä tupakalle. Saat mennä, Saat mennä, älä saat kuuntele, mennä. älä kuuntele Pullista. Saat- Pullis vaan yrittää tietää, helpommin. Olen juontaja Siis ja mä en tiedä, annan luvan oikeastaan- Candy mennä tupakalle. Mulla on Lassille vähän Haluatteko te kahdenkestä muuten asiaa. nähdä,
haluatteko te muuten nähdä 360 tästä outfitista? Minä haluaisin mielelläni esittää. Taisiko ehkä Haluan, pikkut joo, Jussi? please. Pienit perkki olisi ehkä kiva. Vielä vähän Harmi, että pääsiäinen ehti mennä jo. Niin. Joo. Mä oisin Täällä ollut sun on pääsiäispupu ja tuonut munaa. Tässä on takana tämmönen kiva. Voitko vähän heuttaa nöpö Jussi? Hei kamaa. Vähän vielä kunnolla, please. Anteeksi kamaa. Voit sä tehdä oikeesti? Tää on kunnon e-dating, tää on kontsa. Hei. Voitko näyttää vähän pupu Jussi? Siis oikeesti Pulliksen chatti average ikä on varmaan se jonkun 15. Et mä en nyt mielellään rupea tässä strippailemaan. Please, näytä pupuvauvani. Pupuvauva. Hei kamaa, mä sanoin näin iästä. Kai sä pystyisit kuitenkin. Joo. 1,360. Ja jos juontaja altaa servaamaan, niin sun vittu chatti-ikä on joku vittu 60-70 V. Niin vittu. No on se nyt parempi kuin se, että ne on Vittu alaikäisiä. Huora vittu. Huora! Tältä se näyttää... Naisen sota huoraksi. Pullis suuttui. Tältä tää näyttää edestä. Jolla se. Sä oot söpö. Se on ihan nöpö häntä. No se on kuuluu ollakin. Se on tää outfitin osa. Ja se on hyvä, että naisella kuuluu olla muodot ja... Niin kuuluu, Siinä ei mitään olla. eikä mulla ois niinku tämmösiä muotoja, jos mä en olisi käynyt kuntosalilla, että mä olen treenannut saadakseni tuon. Sä oot ihana. Kiitos Lassi, niin sinäkin. Mä Kiitos. menen nyt käymään tuolla ulkona. Kestäkö mä mennä tää asu päällä muuten? Mä mietin. No en mä usko, että kukaan siihen ottaa huomiota. Onko se naapuripapat? Oota mä katson. Paparazzi. Naapuri on justiinsa ainakin tupakalla tossa vastapäätä. Lassi! Mä teen silleen, että mä vedän tähän nopeasti jotkut ulkohousut jalkaan, tiedätkö, silleen nopeasti. Ehkä se auttaa jotenkin. Mä en halua, että koko naapurusto tietää, mitä mä duunaan täällä Tietenkin. vapaa-aikana. Mutta mä tulen pian. Nähdään. Mä otan nämä kuulokkeet mukaan pihalle, niin mä pystyn edelleen puhumaan ja jutella teille. Älä ota. Okei, en ota. Okei, en ota. Höpsö pikkupupune. Lassi, Niin? lähetä mulle toi kuva. Eikö mitä? Vedä. Okei, teillä on lähtenyt hyvin treffit alkuun. No kyllä mä osaan kunnioittaa naistakin, että yleensä on idiootti, mutta nykyään mä osaan myös kunnioittaa naisia. Mä oon tosta tosi iloinen, että tuutte noin hyvin juttuun. Mitä jos oikeasti tapahtuisi niin, että mä päädyn dateen ja päädyn oikeasti hänen, vaikka se tykkää vaan vanhemmista, niin mitä oikeasti, ei vaan nyt puhuis mä reikki. Miten sä reagoit, jos oikeasti tapahtuu jotain, tiedätkö, tän kaa? Mitä sä oikeasti, ei vitsi vaan, oikeasti. Okei, mä vastaan sun kysymykseen. Jos te tykkäätte tästä e-dateista ja haluatte jatkoa tai treffeille, niin tuutte molemmat Tallinnaan. Mä maksan molempien liput ja sitten teen teille IRL-deitit striimiin. Okei. Et tulee niinku jatkoa. Okei. Asia selvä. Että niinku, kyllä niinku kaikki nää sitten... Tästä tulee hyvä sarja. Onko tää semmonen pullis ja suhteiden verkko? Siitä on joku Yle-sarja vai? Niin. Tästä tulee tällainen trilogia. Okei. Sä oot aika luonnollista tää keskustelu. Lassi, voiko nostaa seisomaan? Ei pysty nyt vai? Ei, oota, hetki menee. Mitä? Ei tarvitse bro, me uskot. Joo, kaikki hyvin. Okei. Kiitos. Kiitos tästä. Kiitti. Kiitti Lassi, että sä vähän nöpötit.
Nöpötit omaa nöpöhäntää siinä. TTS on päämiesrintama. Mä siirsin TTS hinta muuttui 5 euroon chatti. Mä laitoin se 5 euroa, koska toi miesrintama spämmi TTSiä. Sori nyt miesrintama. TTS on toiminut, mutta mä siirsin sen 5 euroon. Oli pakko, sori. Mutta sä spämmit ihan helvetisti. Keharit alttarilla season 1. Ja kylmätkin väreet tosta Tää on miesrintaman season 1 jakso kommenteista. 4. Mut hei. Nyt se on 5 euroa, jos miesrintama on oikein iso pädi, niin mä tarjoan safkat sitten, kun nähdään tuolla Helsingissä, Lassi, niin se voit laittaa Mimmi on 5 vissiin euroa. tulos. Se Mimmi on vissiin tulossa back, niin heität sun kunnon riskgameit ja sit jos tulee joku hiljainen kohtaus tai pyydät vaan kun mä sanon jotain kysymyksiä, sulla menee tosi hyvin tää. Ymmärrän. Mä en edes tiennyt, että sulla on tollaista rissiä. Aina mä katson sun rissiä silleen, että äijä heittää läppää, mutta kammaa äijä Aina mua tuomitaan käytöksellä sanalla vammanen, mutta mulla ei oikeesti ole vammaa ja kyllä mä osaan noistakin kunnioittaa ja näin. Et mua vaan ihan suoraan saltaa vammaiseksi ja mä oon käynyt monesti tutkimuksissa. Älä ala drama dumppaa yhtäkkiä. Turpa kiinni! Äijä alkoi yhtäkkiä trauma dumppaa meille vittu. Mut sanon ihan suoraan, että mä oon ihan terve päästä, niin osaan mä sanoa ihan muutakin fiksua. Joo. Kyllä mä sen tiedän, mä tunnen sut, hei. Me ollaan tässä nyt hetki tunnettu. Vuoden. Ennen mä vittuilin niistä muista, mitä mä pussailin, ja sit me ollaan oikein kavereita, ja kosketellaan kikkeleitä, ja sä sammuit mun päälle, ja mä heitin sut vittu siellä lattialle, kun olit mun pää vittu tunni sammuneena. Mä ihmettelin vähän puis vielä, että miten vitussa on mahdollista. Et miten kännissä oot, että sulla menee tajuja vittu. Niin. Kaskuet on ollut munasi, joten sit ois varmaan vähän myrkkiä tullut. Mut hyvä ettei joutunut haistelemaan vittu potun pallihikiä, se on ihan vitun paha. Lassi, jos mä oon ollut tajuton broidi, Joo. mitä kaikkea sä oot tehnyt mulle? En mitään, mä vaan viskasin sut mun päältä pois siihen vitun lattialle ja kolahti aika kovaa. Joo, mä muistan kun sä heitit mut sängyllekin vittu rajusti. No tota mä en tiedä, tota mä en oikeesti tiedä. Sen jälkeen sä olit mun Tota mä en takia. tiedä. Raiskasiks mä sut? Joo, mä esitin, että mä oon sammunut. Mä otin sen niinku hyvä. Mitä vittu, poliisi, tollaisesta ei voi vitsaa, mä en tee sellaisia asioita. Jep. Mä esitin, Tollasesta ei että mä pidä olin sammunut. vitsailla. Mä esitin, että mä mukaan oon nukkumassa, mutta mä tykkäsin siitä. Hitto, mä oon pahoillani. Mä heitin tollasen roisin läpän, mä oon tosi pahoillani tästä. Tollasesta ei pidä vitsaa. Joo. Hitto. Mä tiesin. Okei, mä voisin kysyä bodycounttia. Okei, mitä kaikkia kysymyksiä sulla on valmiita muijaa niinku varten? Näet sitten. Okei. Oh, noniin. Showtime. No niin. Se olikin nyt sitten mun viimeinen tupakka ja toivon mukaan jää myös viimeiseksi. Että Niin, kato, sä olisit voinut olla meikän tupakka. Tai siis mä olisin voinut olla sun tupakka. Mutta mä olisin käyttänyt mun pussuhuulia. mä en tiedä kuinka se toimii, koska mä en tiedä, sä et ole varmaan hirveän nikotiinipitoinen ihminen. Mä oon semmonen bilepolttaja. Joo. Mä nyt oon pyrkinyt siihen, että mä pystyisin lopettamaan ton tupakoinnin kokonaan, koska sehän ei ole terveellistä. Se on totta. Kiinni nyt. Mut syy minkä takia mä aloitin sen tupakoinnin taas, mä olin ollut reippaasti jo 2 vuotta ilman tupakkaa, oli se, että
mulla on ollut tässä tosi stressaavaa viime aikoina ja se tupakka oli semmoinen helppo tapa niin kuin päästä sitä stressiä karkuun, mutta tosiaan on onneksi muitakin stressin lievityskeinoja, esim. Liikunta. Että Pitäisikö meidän joskus mennä yhdessä salille? Jos mä hommaan meille privaatti sali, niin ei tarvi suojaa niitä vitun nihkeitä, käy vitun shortseja ja boksereita. Tai salivermeitä. No siis kyllähän se niin kuin yksityinen sali, ihan oma salihan olisi unelma, koska silloin saisi oikeasti treenata rauhassa. Ja ei tarvitsisi pelätä sitä, että joku saattaisi häiriköidä, koska mulla oli tossa yksi kerta. Saanko mä kertoa ihan story timein nopeasti? Totta kai. Ja mulla on muutama kysymys vielä heittää. Mikä on sun body count? Rehellisesti, eli body count tarkoittaa, että kuinka monta eri miestä sä oot elämässä aikana pannut. Ei kertoja, vaan kuinka monta eri miestä oot pannut. No se mä voin sanoa, että se on alle 10. Että mä en ole hirveän monen miehen kanssa sitä harrastanut. Yleensä ne on ollut jotain säätöjä tai parisuhteita. Että niinku se on, jos mun pitää sanoa joku tarkka luku, niin se on alle 10, mahdollisesti 8 tai 7. Että niinku mä en harrasta hirveästi semmoista. Mä yritän pitää sen mahdollisimman alhaisena. Tiedäkö, koska mitä mä nyt oon saanut selville tai mitä mä oon nyt nähnyt, että ihmiset, joilla on korkea body count, niin se on kuulemma jotenkin huono juttu. Ja niin minkä ikäisenä menetit neitsyyden? Taisin olla 16 tai 17. No mä voin sanoa itekin, koska se on kohtelias. No, tää on tosi epäkuulosta, mutta mä menetin neitsyyden noin 13,5-vuotiaana. Se on suunnilleen. Aika nuori. Joo, mä olin 05 silloin ja 14, niin mä panin 05 14-vuotiaasta. Eli silloin molemmat oltiin 14-13-vuotiaat, 05 molemmat oltiin. Tarkoitan siis sitä, että sä ei nyt ota mitään vääristelyä. Kato, tää nyt taitaa taas vääritteet, kun sä nyt vähän hölmösti, mutta siis molemmat oltiin 05 ja sinä vuonna oltiin 14-vuotiaita, 13-vuotiaita suunnilleen. Joo, otti taas jotenkin väärin. Sitä mä vaan ihmettelen ja mietin, että kun ihmiset kertoo, että milloin on menettänyt neitsyytensä, jos ne on ollut hyvin nuoria, niin se saa mut vähän ajattelemaan ehkä silleen, että onko siinä saatettu ehkä vähän niin sanotusti hoppuilla sen asian kanssa ja silleen niin kuin yritetty mahdollisimman nopeasti päästä eroon siitä neitsyyden menettämisestä, koska mä tosiaan olin itse 16 tai 17, mä en muista tarkalleen, mutta tosiaan minusta se tuntuu ja kuulostaa hieman ehkä, en mä nyt sano, että väärältä, mutta vähän niin kuin omituiselta, että niin pienet, niin nuoret lapset, 14-vuotiashan on vielä sille lapsi, tai siis murrosikäinen esiteini, että niin kuin se on jännä, että kun porukka kertoo, että on menettänyt neitsyytensä tosi nuorena, niin minun mielestä se on siinä mielessä vähän niin kuin. Mun mielestä 14 on just niinku se paras ikä menettää neitsyys. Se on niinku, te ootte vielä lapsia, mutta te kokeilette, että sitten vanhempana on jo tehty se NS-kokeilu, että sitten kun ihastuu oikeasti kun normi-iässä, niin sitten ei ole enää niin jännittävää se seksi. Se ei ole enää sellainen niinku tabu. On, mitä tää selittää. Mutta totta kai se on myös totta, että omat mielipiteensä. Kyllä, tietenkin. Mutta mun mielestä myös lapsillakin on oikeus harrastaa, mutta tietenkin oman ikäisen kanssa tai näin, mutta joo, ehdottomasti. Ylipäätään lapsienkaan normaali harrastaa! Eikä siinä ole mitään ikärajaa tai näin. Ja sitten oikeasti jotkut oikeasti, kun eihän siellä voi mitäänkään, kun alkaa 13-vuotiaan, 12-vuotiaan se murrosikäkin, niin totta kai alkaa ihmisillä hormonit hyrräämään. Se on totta kai totta, että jotkut ei pysty hallita sitä junnunakin. En mä itekään pystynyt hallita itseäni. Joo, mutta jos mä ikinä itse saan joskus lapsia tulevaisuudessa ja ne olisi 14-vuotiaana menossa jo niin kuin petipuuhiin, niin näin äitinä
tulevaisuuden äitinä, jos ajattelen Lassi ei pysty itteeni hallista äitinä itseensä, kun oli tulevaisuudessa, 12-13 niin mä näkisin sen vähän semmosena ehkä hieman silleen niinku hätiköintinä tai sellaisena niinku. Mutta et sinä voi kieltääkään sun lastasi. Ei tietenkään Se voi. on väärin siinä, koska se häiritsee sitten lapsen seksuaalista kehittymistä. Joo, Että, tottahan tuokin on. Mutta syy, minkä takia mä menetin neitsyyden niin vanhana, oli se, että mä pyrin niin kuin löytämään sen oikean henkilön ja oikean hetken ja kumppanin, jonka kanssa mä pystyisin sen toteuttamaan. Että se ei ole mikään niin kuin luokkakaveri jossain koulun vessassa ja niin edelleen. Että niin kuin mä halusin, että mä oon siihen aivan täysin valmis ennen kuin sen teen, koska en nuorena. Pitäis miettiä sitten tästä, että tuli kommentti myös, mä en halua sotkea kommentteja mun chatista tähän, niin mitäs mieltä sitten oot siitä, kun täällä sanotaan esiin mun moderaattori, hyvä naiskaveri, eli ystäväni, Aleksa laittoi, että en mä tiedä, onks tuo varaa sanoa mitään omille lapsille seksistä, koska itseään myy netissä. Tuo oli hyvä kysymys. No edelleen tuon taas sellainen kommentti. Tätä on ihan asiallisesti saattu, ei pilkkaava tai loukkaavalla. Joo, kyllä mä en mä ottanut tätä pilkkaavalla tai loukkaavalla tavalla. Mutta tosiaan minun mielestä se on justiinsa se juttu, että kun ihmiset saa heti totta kai sen semmoisen tosi negatiivisen ja pahan käsityksen ja ajatuksen esimerkiksi aikuisviihteistä, minkä takia ne sitten päätyy sanomaan ja kysymään tommosia kysymyksiä. Että saanko mä kysyä, että minkä ikäinen tää sun moderaattoriystävä on? Että onko kyseessä aikuinen kommentoija vai onko kyseessä vuoden vanhempi, 04 ja 22-vuotias. Okei, joo. Mutta tosiaan mun on vähän hankala silleen vastata noihin kysymyksiin, jotka liittyy aikuisviihteen tekemiseen, koska ihmisillä on niin monenlaisia eri käsityksiä ja mielipiteitä ja ajatuksia tästä aiheesta, että siihen ei mitään oikeaa vastausta ole, että ainahan saa totta kai kysyä, että en mä sitä pahakseni ota, niitä en tietenkään. Ja se on oikeastaan hyvä, että ihmiset kysyy, koska se NS lisää sitä tietoisuutta ja mahdollisesti auttaisi ihmisiä ymmärtämään. Ja tähän liittyy vielä kysymys siihen, kun puhutaan tämmöisestä, niin että mitä mieltä tämä tyty olisi siitä, että eli jos sun lapsi alkaisi tekemään aikuisviihdettä täyttäen heti 18, näin, ja hän ei ymmärrä välttämättä se riskejä ja tällaista, niin miten sä opastaisit aikuisviihdetekijänä ja ammattilaisena tämän asian lapsellesi? No mähän en ole vielä mikään ammattilainen, että sinnehän mulla on vielä pitkä matka. Mutta tosiaan, jos sä täytät 18 ja sä oot täysi-ikäinen, niin siinä kohtaa sä saat tehdä elämälläsi mitä ikinä haluat. Että jos mun oma lapsi päättäisi ruveta aikuisena tekemään aikuisviihdettä, niin sitten hän saa mennä ja tehdä sen, jos hän haluaa. Se on hänen oma valintansa, se on hänen oma elämänvalinta tehdä se, jos hän haluaa. Et enhän mä pysty siihen vaikuttamaan enkä puuttumaan. Että nyt kun mä oon itse tätä 3 vuotta tehnyt, niin mä oon silleen oppinut ajattelemaan asiaa vähän eri kantilta. Että kato, kun aikuisviihde ja porno, niin sehän on tosi iso tabu. Ja ihmiset tosi kovasti näkee sen tosiaan negatiivisena ja pahana asiana. Mitä nuo käsisignaalit ovat? Viittaamista, okei. Okay. No miten sitten siitä, että kun on nähnyt asia, kun on vähän nyt katsoa TikTokia, jossa ja myös IG-direissä mainostaa nuori nainen, 18-vuotias tai 20, joka tekee äitinsä kanssa OnlyFans-sisältöä, niin miten sä perustaisit ja mitä mieltä sä oot siitä, että oma äiti ja tytär tekisi OnlyFansia samalle tilille tai tekee sellaista sisältöä? Minun mielestä se saattaa olla jo ehkä hieman minunkin mielestäni jopa häiritsevää ja omituista. Että itse mä en Eikö se ole laitonta harrastaa oman lapsensa kanssa seksiä, vaikka se olisikin täysi-ikäinen? Siis toihan on väärin, toihan on tosi väärin. Mitä rikosnimike tähän se menee?
Joo, siis mä tiedän noita tapauksia, missä omat äidit omien tyttäriensä kanssa pyörittää tätä niin sanottua samaa Näin pitää bisnestä. treffit, mitä vittua Minun nää mielestä puhuu nyt jostain vittu pornosta. siinä kohtaa se on jo väärin, että ikinä ei pitäisi tolleen ei pitäisi sekaantua tolleen tuohon on päivänselvä juttu, it's obvious, kyllä nyt toi on vaan häiritsevää ja väärin. No niin, nyt juontaja keskeyttää tässä on kyseessä treffit eikä pornokyselytunti. Niin Joo, ei. Hyvä, mä rekrytoin sen itselleni omaksi työntekijäksi. Se oli vitsi, mut joo. Niin, että Lassi on kelannut sellaista managerin uraa. No niin, vaihdetaan puheenaihetta. Seuraava kysymys, kiitos. Joo, puheenaihe menee vaihtoon. Mitkä teidän fiilikset on tällä hetkellä tästä treffistä? Onko tää mennyt ihan hyvin? Mulla on tosi Hyvä, tyytyväinen. mukavaa. Hyvin tyytyväinen. Mukavaa, rentoa, kivaa meininkiä. En mä tässä mitään pahaa ja negatiivista oikein saa, että... Sama. Tässä ollaan puhuttu kuitenkin, vaikka ollaan nyt oltu vähän, virtaa vähän lievähäröä, mutta asiallisesti, mutta sekin, että me puhutaan oikeasti näistä asioista niin kuin aikuiset ihmiset, ja vaikka tää on live-deitit, niin me oikeasti vaan kerrotaan mielipiteitä ja näin, ja ylipäätään täällä voi olla jotain uusia OF:n tekijöitä tulevaisuudessa. Ei voi ikinä tietää. Mutta jokainen valitsee itse me puhutaan aikuismaisesti ja perusteisesti nämä asiat läpi ja mielipiteitämme, että onko meidän samat arvomaailmat, että esimerkiksi chatti kyllä, miksi mä en ole Megarockistankaan yhdessä, niin meidän arvomaailmat ei kohtaa, meillä on eri maailman näkemys. Arvomaailma on juuri se, että eri näkemys eri asioissa. Sekin vaikuttaa parisuhteeseen ja että sopiiko yhteen. Pitäähän ihmisten olla samanlaisia siinä mielessä keskenään, että kaikki klikkaa ja kaikki sujuu hyvin. Just näin. Samat kiinnostuksen kohteet, harrastukset ja justiinsa kun mainitsit maailman katsomus ja näkemykset, niin jos ne on hirveän erilaiset, noi kaikki asiat, mitä mä luettelin, niin harvemmin se sitten toimii. Chatti, sekoitetaan vähän pakkaa. Täältä tuli tällainen kommentti, joka liittyy muuhun ja sen Megiksen toimintaan, mutta mä en ole eri mieltä. Sekoitetaan vähän pakkaa. Se, että toinen on sairaaloisen lihava, etkä tykkää siitä, ei ole arvomaailma kysymys. Kuka on sairaaloisen lihava? No nyt ne viittaa Megikseen, mutta se ei tavallaan liity tähän mitenkään. Että... Mä en siis tiedä kuka on tää kyseinen Lassi menee henkilö, nyt defenseen. Skugge vittuu täältä vitun neitsyt. Vittu et modkaa tätä vittu. Skugge, mene vittuun. Kuka hän on? Mene Silläkin on pinkki pelituoli. Mene vittuun Skugge. Moro. Minä pieksen sinut. Pinkki pelituoli, oota, mä nopeasti tsekkaan. Oi, miten kiva. Hieno. Lassi, sulle tuli nyt kilpailija tähän käymään. Vitu Skugge, sä et enää vittu trollaa. Mä oikeesti pieksen sinut saatana sille katuojaan. Skugge, eikö sulla on moottoripyörä? Mulla on moottoripyörä. Laitetaan sit viivat. Mulla on vittu 120 kilsaa tuntia oleva lauta. Mä laitoin vähän tehoa siihen. Ei elä höpötä, kaveri se meni 90. Kyllä, mut mä otin sinne vähän lisäjuttuja. Lisäjuttuja. Sä sait sen, milloin sä sait sen toissapäivänä? Maanantaina tuli. Niin. Eli Vittu se oli toissapäivänä. raskaalaista saada vittu. Se on vittu hyvä vittu. Mä viittaa ottaa viivat. Joo, hei, mutta en mä tullut puhua sun potkulaudasta, mutta tullut puhua tyttöjäkaan tänne. Vitussa. Häh? Vittu sä näytät jotain moottoripyörikolliselta. Nehän on seksikkäitä. Rikolliselta. Niin. Elä nyt viitti. No, mitä mieltä sä olet, Candy? Mistä? Mikä on tehokas voimanlähde? Bensa, Moottoripyörä. dieseli vai sähkö? Tehokas Mieti sitä, että sähkö nykäsee ja kiihtyy nopeammin. Diesel vääntää Voinko kovemmin. tähän kohtaan muistuttaa, että Lassi sanoi Sierralle, että mä ajan sua kuin mun sähköpotkulautaa. Se oli tän hetken visiossa vaan siinä, mutta kummi nyki enemmän. Sähkö, 3 tuntia diesel, sen reisillessä. bensa. Haluan muistuttaa, että mä olen kierraunut nussia jo alaikäisenä. Enkä ikinä Mä en saanut. tiedä, pitääkö Totta kai siinä ottaa isot paineet. Mut siis mun on pakko sanoa, että mä arvostan sitä, että harvoin
näkee niinku miehellä vaaleanpunaisen pelin Kato, tuolla. mulla on pinkit Että kuulokkeetkin. Oi, nice. Onko Logitech? On mulla pinkki hiirimattokin. No minkä sikäinen Siis kerrankin on mies, joka uskaltaa käyttää pinkkiä väriä. Siis mä Lassi menee ihan respektaan defenseen, mä koska ei tiedän ole sen. olemassa tyttöjä ja poikien värejä minun mielestä. Vaikuttaako tämä vahvasti minun pisteisiini? Bisneksi. No, Pisteisiin. Ei siinä. Jos sä nyt jonkun pinkin huppari repäsit sieltä kaapista, niin varmasti saat lisäpisteet. Pitääkö Temussa? Temussa. Mikä Temu? En minä osta nyt mitään 200 euron hupparia jonkun neidon takia. Sano, että jos sulla on kaapissa Nyt lähti pinkki vähän huppari, pisteitä niin varmaan. varmasti saat lisäpisteitä. Tiedän. Niin. En mä tiedä, saako tulla kasinoklubin lippiksellä tässä kohtaa lisäpisteitä, mutta... Mitä jos on pinkin värinen? Niin. Laitat sinne sun yhteistyökumppanille, että... Hei, mites se olisi yksi koopia pinkki lippiset? Mulla olisi tossa yksi flikka, pitäis saada vähän niinku lämmitettyä, niin... No niin, eli tosiaan tässä on Candy Skukke ja hän tuli tähän mukaan käymään, koska niinku... Minkä ikäinen tämä tukkaluukku on? Se sanoi, että Skukke sanoi, että se pitää sua nättinä, niin mä haluaisin, että tästä tulee vähän pientä kilpailuakin. Ja tää oli kyllä melkoinen plot twisti kuule pullis nyt. Aika jännittävää. Aika jännittävää. En tiennyt, että Pulliksen E-Date TV-ohjelmassa on tämmöisiä upeita plot twistejä. Mutta joo. You know what happening. Miksi tää on ihan matalalla tää mun jamera? Joo. Vai mitä jos on jalat käy vähän liian matalalla? Jalat käy liian matalalla. Et ootko Se semmonen hukkapätkä? kaatuu, se liikkui. Kamera Et liikkui. ootko semmonen hukkapätkä, et joudut vähän nostaa kameraa? Hukkapätkä. Niin. Kaveri, no voin kertoa en oo. Mitä tapahtuisi, jos mä olisin face-offissa mukaan? Aika huonosti varmaan. Skukke, mikä pituinen sä oot? 187. Kuinka pitkä sä olet? 187. Ota, mulla on Ei enää jossain... pitäisi sanoa 190. Se on 187, Ei enää pitäisi no sanoa mä oon 2 metriä. 185. Nyt Skukke vähän kusitas. 95 kiloa, 11% rasva. Mitä? 95 kiloa, 11% Mä oon rasvaprosentti. sua laihempi, mä oon 91. Joo. Ja rasvaprosentista en vielä tiedä. Rasvaprosentti. Siinä on se Mikä ero, että Lassi joillakin näkyy niinku rasvaprosentti? käsissä jotain tämmösiäkin. Toisella se roikkuu, toisella ei. Outs. Tää on nyt kyllä melkoinen kaksintaistelu. Tässä on todella Lassi, sun pitää sanoa jotain takas vittu. intensiivistä. Lassi, sun pitää defensaa itse, sun pitää pitää sun mimmissä. Et voi tälleen... Meinasin sanoa intiimit. Se oli väärä sana, anteeksi. Koska sun antaa Skukkeen tulla vaan viemään sun bämää yhtäkkiä, bro. Mitäs sinä? Sä näytät vittu sellaiset moottoripyöräilijät, joilla on touchcat. Sä näytät vittu toiselta pirittää narkkariota. Ja kuinka monesti mä joudun heittää äijä alkoi vittua kehumaan tuolta aluksi. vittu videopeleissä. Äijä alkoi kehumaan aluksi. Se laittaa kameraa vähän alemmas, mä en näe sun tatskoja. Oot. Kiitos. Sori. Oho. Nyt se liikkuu taas! Joko toi elää Lassi vähän omaa aloitti elämää? Lassi Mut aloitti siis heittää Sun päässä elää omaa elämää, kun ei reaalisesti No sun juu, omaa mulla sentään liikkuu tuo jotain. Mulla se hissi käy niinku, tiedät, siellä ylhäällä asti. Kyllä hissi toimii muuakin välillä, kun tää on vähän energiajuomaa ja pienen Coca-Cola-annoksen, mutta kyllä alakerta toimii täydellä teholla ja menee ylikin sen kerroksen, mitä pitääkin. Tällä mä pärjään Bon Aqua pillivadelmalla. No niin voi vittu. Jätkät, te nyt karkotitte sen mimmi. Ei mäkään pesen käet, ette Sinun te mua syytä, Pugge. karvottanut. Se on hyvä. Sinun syytä. Teidän pitää vetää Riz offi sit kun toi bämä tulee backiin. Joo, mutta toi Lassi, toi yrittää vaan heittää mua. Mä ymmärrän, mä en oo tehnyt mitään väärää. Omituiselta. Vittu toi pentu saa oikeesti pataa. Menipä tää hyvin negatiiviseksi yhtäkkiä. Ei nainen, jos sä kuulet meidät vielä, niin sä voit ottaa ihan Kyllä. rennosti ja katsella sitten kumman jätkän otat tästä jatkoille. Niin. Joo.
Joo. En mä nyt tiedä mitä muuta tuohon pitää sanoa. Mä voin kutoa tässä samaan aikaan kuin te kaksi. Mä voisin kutoa mun kepeillä sua. Lassin on aika terävät nämä puikot, että oppa nyt hiljaa. Mulla on terävempi puikko. Se ei tarvi kuin voihkasta yhden kerran ja... Poos! Hei, nyt ihan oikeesti. Mulla menee kohta silmukka solmu. Sä saat mun tattin ihan solmuun. Vitsi, mikä komedia. Joo. Mut hei, kuule isi tyttö nyt sitten. Ei! Mitä vittua? Et sä voi noin sanoa! Mä sanoin ihan tasan mitä mä haluan. Mua ei vittu, ei mua tytöt sano, ei, se on isi tyttö jos mä niin sano. Se on peli pelattu jos mä haluun. Don't worry about it. Oh. Sano vaan, mihin mennään, milloin mennään. Pulissa sä oot kertonut tällekin. Oot kertonut kaikille. Kaikki tietää. Ei, kyllä se näkee päältäkin. Hei. Kuules nyt pikkulapsi. Isukki tulee sut hakee mun Lamboa tossa pian. Rotere, et sä voi heti rupea raidaan mun jutuilla. Miten niin vittu raidaat? Sinähän se vittu hinttailet siinä. Mitä tapahtuu? Tästä tää kaulahuivi on kohta valmis. Pitääks munkin pitää? Hei, otappa toi lippu, hei. Hei. Ota toi lippaakki pois ja näytä sun hiusraja. Vai pelkästään? Hiusraja? Kumpasta päästä? Edes vai takaa? Otat hiusrajan ihan normaalisti, kaikki pois päästä. Lassi, tää on battle, mihin sä et Lassi, tää on battle, mihin sä et halua lähteä mukaan, brodi. Vittu toi näyttää tuolta vitun Jiri Viitamäen näyttelijät, saatana. Toi on ehkä huono, mihin Lassi Paalekki vai mikä se vittu oli? Lassi joutuu tosta noin. Parikkala. Ei vittu. Noniin, kerro. Oliks mun hiusrajassa jotain vikaa? Ei, se oli... Pitääks mennä Turkkiin? Komeet hiukset. Kiitti. Pullis juontaja. Valitettavasti mun pitää mennä hoitaa yksi velvollinen asia, se on tosi tärkeä. Niin kauan tässä vielä suunnilleen, että voitais tehdä kakkososa vaikka seuraavana päivänä? No, Taisi olla melkein sellainen tunnin deittailukeskustelu oikeesti, niin... Joo. Ei ollut Wikipedia-keskustelut ennen tätä. Hei, ja otetaan Skukke mukaan totta kai, mutta ei vaan oikeesti, mulla on vähän oikeesti hoidettava asiaa. Okei. Siis tää ei mikään tekosyy. No Mä voin jäädä Skuken kanssa tänne kahdestaan. Mut eikö se lisäosa olisi kivempi sitten? Kun tästä No tulee siinä- noin puolen tunnin video. No mulla on nyt sitten kysymys, eka Lassi sulle, et haluatko sä mennä Candyn kanssa jatkotreffeille? Todellakin. Okei. Ja Candy, kumman sä valitset näistä komeista miehistä sun kanssa jatkoon? Mä haluan, että sä sanot niinkun silleen niinkun mietit tätä asiaa. Mietit tätä asiaa kunnolla ja ennen kuin sä vastaat. No mun on nyt vaikea vastata, koska Skukke tuli tähän hetki sitten mukaan ja mä en Skukesta saanut mitään oikein irti, niin mun on tässä kohtaa vaikea valita vielä. Eli sä haluaisit niinku tutustua Skukkeenkin vai? Ehdottomasti joo, kyllä. Pitäähän Miltä tää mun nyt Lassi tietää. susta tuntuu? Että tänne tulee joku vittu nobody vittu yhtäkkiä vaan vittu viemään sun Skukella on varmaan maksettu tästä, että se tuli tähän sitten. On vitun, ton rasvaprosentista olisiko oikeesti uuden sukupolven keihääheittäjä. Mun rasvaprosentilla? Niin. Vildu. Ei mä olla sieltä sulle tästä... Oota. Voiko sä todistaa sun rasvaprosentin mulle ja ottaa pois sen hupparin ja teepaidan? No voin mä sen... En mä teepaitaa ota tästä, jos sen verran seksuaalinen. Nössö. Äski. No jos molemmat ottaa Lähti. paidat pois, niin sitten... No. Okei, siihen mä suostun. No niin, läski. No Ota molemmat paita ottaa pois. sit paidat pois. Läski, Ei ota ota. paita pois. Ei. Vitun Lassi, nössö. säkin Nössö. riisuutumaan. Kaikki laittaa nössö, Skugge. Nössö. Voitko nostaa vähän sitä teepaitaa? Lassi, säkin otat Kyllä, mutta toi on pillu. Yhtä aikaa pitää ottaa. Toi No, nössö, ottakaa. pillu. Näyttäkää No paidat todistaa pois. sulle mun rasvaprosentin. No ei se riitä, näytä.
Äijä. Kasvamassa 11,5 kiloa. Molemmat, 9. hei, Nöstö! juontaja- Kukke vitu juontaja- mutsin pillu! joo, molemmat ottaa nyt vittu vaatteet pois niinku yläosat Tähän pois nostat päältä. lift up. Lassi voi vaikka Joo, aloittaa. pikkasen. Ei kyllä se on yhtä aikaa, se on tasa-arvo. Ottakaa se tähän Kukke, päältä pois. vitu mutsis pillu! Ei mun tarvit todistella täällä. Äijä, sä oot mutsin pillu. Et Onko sulla uskalla. appsit kunnossa? pillu. Ei. Ei, jos onko se massakaudella niin kuin kaikki väittää Joo. olevansa. Voi vittu. Miksi kaikki on massakaudella? Okei, Mä Candy. dokaan. No mitä? Candy, mikä sun, haluatko sä Lassin kanssa jatkotreffeille vai Skukkien kanssa? No, kun en mä tiedä, kun mä en tiedä Skukkista vielä yhtään mitään. Pitäisikö No Skukke, selvittää kerro sit itsestäsi. ensi kerralla? No mitä sä haluat tietää? No, mua kiinnosti se sun moottoripyörä. Ai se Mua on arvo. tehokkaampi, se nykäsee. Mua nykäsee kovempaa. Mähän siis rakastan moottoripyöriä. Moottoripyörät on mun yksi suurimpia heikkouksia. Mun mielestä moottoripyörät ja moottoripyöräilijät on seksikkäitä ja kuumia. Ne niin voittaa ihan milloin tahansa niin autokuskit tai autoilijat minun mielestä. Tämmöiset potkulautapojat. Potkulautapojat. Ihan tällä... Minkälainen... Ei, älä rupee! Älä rupee! Mulla on aina tää, kun mä ajan mun vittu tehokkaamman laudan. En halua, että mun naama Sä menee just joku uuteen herpeksen siitä sun huuleen, kun se oli jotenkin vähän kireä. Tää hiili ihan vitusti, saatan. Joo. Siskolta ostit vai mitäs se nyt menikään? Noniin, Minkälainen eli moottoripyörä on? Candy, mä kysyn sun kysymyksen. Skukke, me hommataan sulle ihan omat deitit nyt. Ja mä haluaisin lähteä vähän Lassin Joo, mä defenseen tiedän. Puhutaan Mun pitää myöhemmin. alkaa kohta lähteä. Okei, Lassi. Oi No. ei, nyt se lähti. Lassi. Mä haluaisin No. nähdä tossa vähän sun defenseä, että jos tänne tulee joku toinen jätkä, niin hyvin sä vedit. Sä näytit kans, että sullakin löytyy jotain, mihin me tykkää. Niin Candy, haluatko sä Lassin kanssa, vai onko se nyt ihan, vai mitä hittoa? Onko se nyt niinku pettynyt siitä, että No kyllä mä vaan vähän harmittaa, koska Skugge vaikutti kivalta tyypiltä ja mä olisin halunnut tutustua siihen lisää. vaikka sä oot ollut koko päivän vaikka sä oot ollut yli tunnin treffeillä Lassin kanssa, niin sit sä oot tutustua johonkin toiseen äijään. Mut tiedätkö, totta kai aina jos tulee siihen väliin joku toinen ihminen, niin totta kai se huomio kiinnittyy aina sitten siihen uuteen ihmiseen, tiedätkö? Et siinä käy aina sillä lailla, että siinä menee vähän niin kuin pakka sekaisin. Jos tänne addaillaan muita tyyppejä silloin, kun mä oon yrittämässä keskittyä tiettyyn henkilöön, niin sitten kun tänne tulee muita, niin sitten mun keskittyminen herpaantuu ja sitten mä rupean miettimään silleen, että okei, no kuka toi on, mistä toi on, minkä ikäinen toi on, mikä sen nimi on. Mun pitää oikeesti peliä vähän pitää tää piikki, niin oikeesti pois mun pitää oikeesti kohta lähteä. Joo, Niin, me ollaan tosi just lopettamassa. oikeesti. lopettamassa. Ja tehdään, ja mä haluan tästä, että jos seuraava päivä tai näin, kun tästä tulee muutenkin vodista pitkä, niin olisi tosi hyvä loogista, että Lassi, voitaisiin tehdä Lassi. myös kakkonen tästä. Juu, Lassi. mä haluan Kakkososa nyt... tehdään. ja Okei, eli Skugge mukaan. Lassi, sä haluat jatkoille. Kyllä. Haluaisit Candy jatkoille? Joo, totta kai, miksi ei. Mutta tosiaan haluan siihen Skuggeenkin tutustua myöskin. Lassi, miltä toi kuulostaa sun mielestä? Sano vaan suoraan, miltä toi kuulostaa. Käy mulle, mä oon tutustua häneen. Noniin. Eli Hyvä. sä annat sun mimmiin tutustua johonkin toiseen jätkään, jos sä pääset tutustumaan hänen lisää. Mulla ei oo mimmiä tää hetkellä. Okei. Koska Hei, kuitenkin kiitos Skuggella on tästä semmosia e-dateista. kiinnostavia Kiitos tästä e-dateista. Meille tulee... Mä hoidan teille molemmille jatkoa. Ja mä haluan vielä puhua molempien kanssa pienet rupattelut kahden kesken. Mä heitän tästä, mä soitan Onnistuu. Candy ihan just Joo, mä haluan se viimeinen, koska mun pitää Hyvä. lähteä just. Nähdään kutsi. No Hei niin, Lassi, no. mitäs mietteitä Candystä? Sulonen nainen. Toi pupu jotenkin teki enemmän seksikkäämän siitä ja näin, että kyllä toi pupuasu voisi sopia dateille. Tai sellainen hame, pitkä hame.
Okei. Okay. Mitä niinku ihmisenä ja ylipäätään, mitkä kaikki fiilikset jäi tosta? Herttainen nainen. Ihan suoraan sanottuna. Tosi herttainen se oli. Haittaisiko sua yhtään toi, että tohon tuli toi Scoop Ei yrittää haitannut. Ei. Sulle ei ollut uhattu olo. Ei. No niin, hyvä. Mä oon aika itse varma itsestäni. Hyvä, ja niin kuuluukin. Mitäs sitten saat mieltä siitä, että hän tosiaan halusi vielä tutustua tuohon Skukkeen, että mun mielestä siinä on ihan, hänellä on oikeus tutustua ja näin, ja hän tekee sen päätöksen, kenen kanssa haluaa tapailla tai tehdä tällaista deittailua ja näin, että mun mielestä on reilu ja tasavertaista, vaikka se vituttaisi paljon. Joo, niin, eli se vitutti sua, mutta se on reilua Mimmille tehdä niinku omaa valintansa. Kyllä. Aika hyvin sanottu. Tosi hyvin sanottu. Okei, Lassi, kiitos, että tulit tähän e-dateen. Ja tosiaan, sä haluat jatkoa ton Candyn kanssa vai jonkun muun kanssa? Joo, mulla laitais vähän Candyn kanssa. Mulla oikeesti hommaa. Okei, hei, kiitos Lassi. Kiitos paljon. Tuutko sä peleille vielä tänään ilmalla? Ei lupaa mitään, laitan DM sit. Okei, kiitos Lassi. Juu, moi. Noniin, moro.